Google-siirtymä on Haminan kaupungissa erittäin onnistunut ja niitä hyötyjä niin saadaan nyt päivästä toiseen sitten niittää. Kun siirryttiin Chrome OS:ään, asiat on yksinkertaistunut aika tavalla. Acerin Chromebook Plus, se on hyvin simppeli. Ei tarvitse murehtia ohjelmistopäivityksistä, sovelluspäivityksistä, tyhjä työpöytä ja siitä kaikki sovellukset pilvessä. Meillä alkutilanne oli hyvin perinteinen kuntaympäristö. Paljon legacy-teknologiaa ja paljon ylläpidettävää ja paikallisia asennuksia ja paljon juoksemista. Kun tämä selvitys aloitettiin, niin pyydettiin, että täytyy tehdä kustannuslaskenta ja kun se tuli valmiiksi ja se esitettiin, niin ei me uskota tuota. Jos niin mietitään ihan ylläpidon kannalta, ollaan esimerkiksi luovuttu tällaisesta ostopalvelu-ylläpitotuesta kokonaan. Että se on nyt oma tuotantoa, tietohallinto 4 hengen tiimillä hoitaa sen 4000 vajaa laitetta. Chrome OS-laitteiden yleinen elinkaari on huomattavan pitkä. Tai siitä sitten kun lasketaan sen elinkaaren hintaa, niin kustannustehokkuus on aivan eri luokkaa. Et puolet siitä laitteen odotetusta hinnasta niin on tippunut pois. Tämän laitteiston käyttäminen on vaikuttanut siihen, että pystyy tekemään töitä ihan missä vaan. Ja meillä esimerkiksi mulla on alaisia aika monessa eri pisteessä. Aikataulut on tiukkoja, että välillä joutuu kokouksen jälkeen esimerkiksi ottaa sitten miittipalaverin, niin sehän onnistuu ihan missä vaan. No mulla on se laite ollut nyt noin 2 kuukautta, ollut erittäin tyytyväinen. Tiimillä on vähän erilaiset Chromebookit heidän tarpeiden mukaan. On isommalla näytöllä, numeronäppäimistöllä, koska tekevät kirjanpidon töitä. Meillä on löydetty tarpeen mukaan hyvät laitteet ja tällä hetkellä nekin niin palvelee täysin mun tarpeita. Nykyinen Acerin Chromebook Plus Spin 714, niin se on todella selkeästi nopeampi. Sen huomaa siinä, aloitussivujen avautuminen kestää muutaman sekunnin. Se on myös kustannustehokkuutta, mutta siis käyttömukavuutta ja työergonomiaa ehdottomasti. Acerin koneen suorituskyky on kyllä riittänyt omaan työhön todella hyvin. Mä arvostan niin kuin Chrome OS:ssa ja tuossa Acer-laitteistossa visuaalisuutta, koska se on mun tapa tässä suuressa niin kuin tietotulvassa, kun rytmittää sitä mun työtä. Mulla on aika usein puhelin mukana, niin mä oon kyllä kiinni ihan täysin siinä, että sit mä voin sieltä puhelimesta katsoa ne samat toiminnat, mitä mulla on siellä laitteella, en vaihtaisi. Kun tulin tänne töihin, niin toki tiesin, että täällä on tämä Google-maailma ja Chromebookit käytössä, niin se oli oikeastaan vaan niin semmoinen positiivinen uteliaisuus, että miten se toimii. Eli huolenaiheita ei ollut. Uskon, että kuitenkin vielä tässä iässäkin oppii uutta. Ja sitten toisaalta niin organisaation puolesta on paljon niin kuin, tehty jo valmiiksi aikaisemminkin ja joka viikko oikeastaan nytkin on näitä tämmöisiä vinkkikoulutuksia, jotka on tosi hyviä ja käteviä. Paljon varmaan siellä on niitä semmoisia teknisiä haasteita, mitä niin meidän IT ja Niko on ratkonut, mitkä ei meille päin näy. Et niihin on löytynyt niitä ratkaisuja ja käyttäjän näkökulmasta se kyllä toimii. Takuuta niin hyvin vähän on jouduttu käyttämään. Et se on ollut ehkä sellainen merkille pantava asia. Et oikeastaan tuntuu jo väliin siltä, että voiko pitää paikkansa, mutta kyllä niitä aika vähän tulee. Et meillä ei niin on-site esimerkiksi ei käytetä, eli meillä käytännössä sitten Chrome-laite vaihdetaan hyvin nopeasti vaan uusi laite tilalle ja takuu hoidetaan taustalla. Eli halutaan, että työn teko jatkuu mahdollisimman ketterästi. Jos lataat jonkun tiedoston siihen laitteelle omiin tiedostoihin ja se on suorittava tiedosto ja klikkaat sitä ja siinä olisi virus, mitään ei tapahdu, koska siihen ei mikään suorittava tiedosto pure. Siihen ei mitään pysty asentamaan. Me saadaan niin olla aika turvallisin mielin, mutta toki siihen ei saa tuudittautua. Että suurin riski on aina tietysti siellä näppäimistön ja tuolin välissä. Chrome OS toimii hyvin ja samoin se Google-ympäristö. Et meilläkin vaikka käytetään Adoben ohjelmistoja, mitkä on niin raskaita, me käytetään sitten sen kasvityöpöydän kautta, niin ei niittenkään ole mitään ongelmaa tuossa ollut. Ja sitten kun meillä on tietohallinto aina tukena, että sit jos kasvityöpöydän kanssa tulee joku ongelma, niin me ollaan vaan silleen, että tämä ei toimi, niin kyllä sieltä on joku äkkiä auttamassa. Ollaan annettu todella paljon oikeastaan meidän Acerin yhteyshenkilön kautta palautetta ja kehitysideoita. Ollaan hyvin, ehkä heillekin jopa näyttäydytty välillä haasteena, että esitetään mallikohtaisia vaateita ja väitän, että niitä ei välttämättä sieltä niin kuin olemassa olevat koulupuolelta niinkään aikaisemmin ole tullut. Kyllä pystyn suosittelemaan ja suosittelen lämpimästi. Vaan nimenomaan myös näitä käytettävyyden ja ominaisuuksien lisäksi näitä kuntien kaipaamia kustannushyötyjä. Ehkä neuvoisin ihan ensimmäisenä niin olemaan rohkeita ja nimenomaan katsomaan siihen koulukenttään. Et tosi paljon kuitenkin Suomessakin koulukenttä menee jo
niin tavallaan ei hukkaisi sitä koulukentän tuomaa näkemystä, vaan ammenta sieltä. Myös keskustelemaan kuntien kesken. Tämä on mun mielestä semmoinen tosi tärkeä asia, että kunnat tekis yhdessä, keskustelis yhdessä. Et sitten kun niitä innovaatioita löytyy ja niitä havaitaan, niin ei tarvitsisi jokaisen toistaa sitä samaa tuskaa ja polkua, vaan voitaisiin keskustella ja tsempata ja saisi jopa ehkä valmiit ratkaisuja jokaisen hyödynnettäväksi. Että kyllä noin varmasti on niin kuin omat ne keskeisimmät teesit.